Moikka vaan moi kaikille, se olisi Albert Mustatähti täällä. Ja siis mulla ei ole nyt tällä hetkellä, niinku mä saan mun maskotin luultavasti joskus lähiaikana, koska mä tilasin sen, jee, niinku mä jossain videoissa sanoin silleen, vitsi kun mä saisin sen, niin mä tilaan sen mun maskotin. No mä ostin sen nyt ja se on jossain tilassapostissa. Mutta nää on nyt mun väliaikaiset maskotit siihen asti, vaikka se tulee ihan lähiaikana tai jopa tänään ehkä. Jos se tulee tänään, niin tulee tonkin video. Jos ei, niin nämä on maskotteina siihen asti. Mutta sikä tapauksessa mä ajattelin näyttää teille tänään mun kustomini. Mä oon tehnyt nämä kaikki Mustin kanssa. Et mä oon niinku ollut näissä mukana ja Musti on yleensä tässä pohjavärit. Osa näistä on Mustin omia kustomeita. Tai no, ne on niinku mun petsejä, mutta ne on kustomoitu. Joo. No mutta mä oon nyt se, joka juontaa tässä selleen, että kertoon. Ja tää kustomi on tehty mun kissasta, jos en ole sanonut. Niin joo. Mulla on siis, tossa on mun petsejä. Mulla oli tässä semmonen niinku tanssaa sänkyksi tuoliksi. Mulla oli sit päällä tollanen. Mutta nyt se on tossa, koska mun mummini halusi tulla meille yöksi. Niin joo. Se, tämä on ollut ihan eka kustomi mun mielestä, mitä me ollaan saatu Mustinkaan valmiiksi. Niin. Tämä. Tee kynsilläkaarti herätty. Nämä on maaleilla. Ja siis me ollaan käytetty tollasia. Ja nyt mä käytän tällaisia, koska mä sain niitä kerrankin. Joo. Ja me ei tuhlata petsejä silleen. Me niinku tehdään tämä. Ja sitten se on niinku se. Älkää välttäkö tuossa vähän sotrikissa kirjoja. Mutta. Joo. Niin tässä on Mustin maskotti. Musti tässä on paikallinen, niin sori siitä. Mutta tässä on se maskotti, niin tääkin on ollut yksi meidän ekoista valmiista kustomeista, meillä on tosi hyvä. Sitten on aurinkokissa, tää ei ole ihan kokonaan valmis, mutta mä oon jo pistänyt sen lahjille. Musta tässä ei tästä tykkää, mä tykkään tästä ihan sekana, mun mielestä on tosi sopiva. En ymmärrä miksi ei tykkää sitä. Sitten tämmönen kauhupetsi, koska mulla oli tyylisiä, niin mä halusin tehdä tästä tällaisen. Mä en keksy mitään muuta. Sitten mulla on ihan tämmönen random, jolla on tehty tukka. Joo. Ja sen mä oon muuten tehnyt kokonaan itse. Ja sitten on vielä yksi, mikä oli ne musti tässä maskotti. Tämä. Tää on ihana. Tervois tehdä tummemmalla pisamia nyt kun on, mutta tämmönen. Ja joo, sanokaa mikä oli teidän lempparikustomishormulla on oikeesti pidempää asiaa, mä oon tosi pahoillani siitä. Mutta mä voin näyttää täällä mun keskeneräisiä. Tämä on feikkikolliesta. Joo. Sitten mä ajattelin tehdä yhden haskin videon mukaan, niin hän on siinä. Sitten mä teen toista mun kissoista. Sen nimistä kuin Patsema. Ja sanokaa, jos haluatte nähdä, kun mä teen nopeutettuna sille silmät. Joo. Mut ei mulla kauheasti ollut muuta, joten goodbye.